Joo, se pyörii. Eiku ammut vaan. Good morgonella! Tervetuloa erikoismiehen pyörän pyöritysmasina 2.0. Ihan vitsi mielenvikainen peli. Tuosta lähti kipinöitä ja... Lähtikö nyt jo? No niin, mutta ne varmaan tuli tuolla ketjusta, kun nuo ketjusta hyppii ihan sikaa. Joo, kun tässä on semmonen homma, että kato, tää akseli on aika löysi. Että tää pyörii tässä mukana. Niin ne voi ne ketjut vähän ehkä ottaa tuo laakeri, että vähän mikä jännittää. Homman nimihän on se, että erikoismiehen pyöritysmasinat on ennen ollut niin laimeita, niin nyt on aika paljon jerkku. Paljon tosta löytyy kiekko? Siinä on 4 kW moottori, mutta mä taisin säätää tuosta taajuusmuuntajasta sinne menemään 8 kW. Ottaa irti tuosta vehkeestä, kun loppuu voima siitäkin kesken, kun välitys on niin tiukka, että tähän kun laittaa jonkun, niin se moottori käy hyytymään. Tässä on moottorirattas joku niin vauhtipyörä, että siinä olisi massaa, kun se massa lähtee pyörimään, niin ei hyydy kuin tuohon renkaan laittaa. Niin kun tuokin on painava rengas, niin se vähän meinaa hyytyä. Mä en nyt ihan kaikkia tehoja laittanut, kun tämä välityssuhehan tässä on ihan älytön. Eli mitenkä se nyt oli? 90 Hz tämä pyörii 8900 kierrosta. Ja sitten se halkasi jo, kun renkaan kanssa oli, niin se renkaan kanssa, eli kehänopeus oli 800 km/h. Nyt se on pienentynyt, se halkasia, kyllä jonniin verran, kun ei ole sitä kumia. Mutta jaksaa pyörittää paremmin, mutta toisaalta sitten taas nuo ammuttavat renkaat, ne polkupyörän renkaat, niiden halkasia on enemmän kuin se alkuperäinen rengas. Että niille kun laittaa sen täyden vauhdin, niin niillä on yli 800. Eli 800 km/h? Kyllä. Paljonko ne oli viimeksi, kun ammuitte sillä rälläkällä? Oliko se jotain 4-5 luokkaa? Kato, kun niin, hei, siinä on linkki alapuolella meikäläisen videon. Sillä selittää aikaa. Tässä näkyy nämä kierrosnopeudet. Oliko tää 7 suojan yhteen? Tämä moottori kun pyörähtää kerran, niin tää pyörähtää 7 kertaa. Eli tässä on ihan järjetön välitys. Niin kun katsoo, niin tässä on ensin. Mä en muista näiden rattaiden koko, tässä katsoo sen omaa videon. Niin moottorissa iso rataas, niin täällä ketjusuojan alla. Täällä on tosi pieni ratas. Tuolta vähän pystyy näkemään ja katsomaan. Kamerallekin näkyy. Tuolla on ihan tautisen pieni ratas. Tuolla vähän näkyy. Sitten samalla akselilla on tämän kokoinen isompi ratas. Ja sitten täällä on niin pieni, että piti tehdä tuonne jatkopalikka, että sen sai edes tuon paikalle, että sai sen pyörimisnopeuden kohdalleensa. Nyt minun vähän jännittää, kun tämä akseli, tämä pitäisi vähän tiukemmalle kiristää. Kun viimeksi kiristettiin niin tiukalla, niin se laakeri otti vähän itse. Nyt se on löysemmällä, mutta se pyöri mukana. En tiedä, katsotaan miten pitkään se kestää sitten, kun se ei kestä, niin se hajoo. Viimeksi tämä loppui siihen, kun tuolta lenti kipiin, että nyt siellä on yksi tukilaakeri tuossa lisää. Tämä on tämmöinen palikka tehty, että saa tämän, mikä tämä on, rattaan tänne, aika pitkä. Niin se laakeri on vasta on niin kuin tässä, missä tämä palikka alkaa ja akseli jatkuu tänne asti. Niin se ei oikein tue sitä, niin se hankas tuolta välistä kipinää. Mutta nyt on heti tuon rattaan takana on laakeri. Mikä minua vähän askarruttaa tässä hommassa, että miksi? Mitä miksi? Miksi? Oli mahdollisuus tehdä tää sillä tavalla, että nämä kaikki saa kato kellotettua kohdalle. Mm. Että tää ihan hypi ja pompi niin paljon, mutta tää vanne oli oikeasti suora kun aloitettiin. Mut nyt kun katsoo, niin tuossa on pikkuinen glommo. Kyllä. Ja tästä venttiilihän tästä lentyy nyt ihan hornan tuuttiin. Ja se rengas kun lähti keskipakovoiman vetää sisälle, niin tähän on tullut joku lommo, niin se pikkusen heittää. Mutta on muuten, nämä on kaikki kato kellotettu. Mutta oli mahdollisuus tehdä överivehe, niin tehtiin överivehe. Kun ihan tämmöisenä noppitietona, että pelkästään tämä taikus muutama tai usean tonnin vehe. Kumminkin ilmanvaihto
moottorin taajuusmuuni, mitä käytetään isoissa niin kuin just kauppakeskuksessa, halleissa, muissa. No, ja jo riittää chitchat. 18 kW tehoa irti, että vielä saisi isommankin moottorin laitettua. Ammutaan lisää rengas. Joo, laitetaan ne lähtöön ihan R5. Näille annetaan maksin. Nythän mä en laittanut kuin 70 Hz, että en ihan niin paljon. Tuottaisi näin kauhean paljon tyhjiä. No ei nää oo. Nää lähtee kyllä ihan kivasti. No, Riser man. Ottaa patti. Katso, mitä kävi. Akseli poikki. Tän vois vetää sen pois täältä, kun en vitti vetää sitä ulos asti. Mut meni akseli poikki tuossa. Että patti ottaa tämä homma. Yhden kerran täällä on pyöritetty aika paljon, että silloin lenti täältä kipinää, kun ei ollut sitä laakeria. Mä en tiedä, onko tämä akseli käynyt sitten toisin päin. Mut sama akseli siinä on. Niin se on varmaan jo silloin ottanut itteensä, mutta onneksi ei sattunut kellekään mitään. Se on aina hyvä puoli. Mitään muuta hyvää tässä ei oikein ollutkaan. Pitkiä. Ja tänne asti tultiin, kaikki piuhot hommattiin. Hirmu homma tämän takia. Ei sitä auta. Ei. Käydään fiksaamassa ja sitten tullaan takaisin. Siihen pitää uusi akseli vaan laittaa. Ei päästy alkuun pitemmin. Meni rikki. Tuleeko tästä joku video vielä? En minä. Sä oot renkaan pyöritys tämmöstä, kun sä oot nähnyt yhden, niin sä oot nähnyt ne kaikki. Niin. Näinkö seuraava video? Joo, viimeksi kun tuo akseli pyöri tuossa mukana, niin nuo akselireihit tässä rauhassa välistyi sen verran, että ketjut on väljät, niin kiristin vähän ja hakkasin sille, että ketjut on tiukalla, niin hitsaan tuohon pienen mälli, että ne kestää tiukalla. Ja miksi se kävi silleen, niin uudet laakerit täynnä rasvaa pakkasta, niin jäykät nuo ne rasvat ja saman tien liikaa kierroksia, niin se akseli lähti pyörimään ja se nahisti kun oli kiinni, niin sehän meni poikki. Nämähän on muuten hitsannut pienaluokatkin VL joskus. Mitä oot hitsannut? Pienaluokat. Eli pysty, ylä, en oo ku hetkinen, ala ja pystypienä on VL hitsannut. Luokka hitsannut, ne on kyllä mennyt vanhaksi, mutta on hitsannut. Kuuletteko, ratiseen jää. Nyt se on nimittäin aivan pinkienä toi. Ideana tässä on, että tässä on vettä tässä jään pinnalla ja se on ihan slikki tonne saakka, niin katsotaan miten se revii. Laitetaan kunnolla kiekkaa ja saa. Uusi yritys, uudet kujet ja nyt se onnistuu. Erikoismies vähän fiksasi masinaa, nyt on uusi akseli, joten nyt pitäisi lähteä. Ja esilämmitetty. Esilämmitetty, laitettu rasvat ja kaikki. Nyt ei se siellä lämmitetty pyörii. Rasvat. Ja se pyörii siellä, että jää. Mutta mä menen tuohon jäälle, no se revittää se rengas. Ei ole minusta vielä oikein meininki, mutta ehkä myöhemmin on meininki, jos tuo kone kestää ehdä. Tuo on vähän hasard, ei mitenkään vähän, tuo oikeasti on tosi hasardi. Nyt jos pitäisi tehdä jotakin toisin, niin tuo renkaan akselilaakerointi hässäkkä tekisin toisella viisi. Mutta hei joo, mennään sille mitä on. Ei ole, niin mennään tälle. Se selitteli pikseen. No niin, mitä kävi? Kun mä katsoin tää heilu, niin mä en tajua miten nää
ketjut on näin. Ketjut on ihan saaketin löysällä. Tääkin on jäähtynyt, mutta tää on ihan tosi kuuma tää akseli. Joku nahistaa jossakin, että mä vähän pelottaa tämä homma. Ja ketjut on päässyt tosi löysille. Ja tuo mutteri vähän tuossa pyöri. Niin joku lämmittää tuon akselin sillä tavalla, että ei tolkkua. Tuo akseli kuumu niin paljon, että mä oon vähän jännittänyt tää homma jo. On koettanut tilanne, jossa meininkiä on liikaa. Ja erikoismies miettii, että onko liikaa meininkiä. Ei, jos nuo ketjut hyppii pois paikaltaan, niin tai tää akseli katkee, niin sit on meininki. Sit voi olla vähän liikaa. Tää oli meni niin kuumaksi, ettei sormin kestänyt tota ottaa kiinni. Ja ei se ei paljon pyörinyt tuossa. Mut katsotaan miten käypi. Että tota... Että nyt on ainakin meininki. Joo, mutta mä haluan, että on nyt sitä hommaa. Ei tuossa käynyt vielä mitään, mutta otin silti vaikka, että mä saan nopeammin sammutettua sen tosta. Ja nää on ihan sikakuumat on nämä. Ai vitia. Tuolla varmaan tapahtuu joku kiinni leikkaaminen laakereiden kanssa. Se oli sellainen. Meinnys tulla paniikki. Häh? Mikäs kiire sulle tuli? Katkes tää akseli täällä. Oli sen verran kierrokset, että me ruvetaan jännittämään, että jos sinne käypi jotakin. Ne ajattelin, että otan jalat alle, niin... Oliko meininki? No, kyllähän se vähän oli siinä mielessä, mutta kun tarvetta, kun pääsin hakemaan tälle niinku kunnolla jenkaa. Mutta joku tekee sen, että tässä tota... Tämä se pääsi tuo, tämä lämpiä niin paljon, että tuo varmaan tuokin sulanut. Tuo kokkeli onko lämmin tuo. Ei se varmaan enää. No mutta on tää vieläkin niinku lämmin. Joo. Hommassa pitää olla vielä se, että jonkun pitää hakea renkaat. Se yksi menee ainakin ihan sikaa pitkälle tuon. Näkyy tuolla melkein pohtilalla.